päivää ja tervetuloa taas seuraamaan tieteellistä mopoviritystä. Elikkä viime jaksossa kokeiltiin se kampikammion täyttäminen ja siitähän ei ollut mihinkään. Se vaan pikkusen huononsi keskialueelta tehoja. Ja nyt erikoisessa saa alle 10 heppää tehoa. Eli heikolta näyttää, varsin heikolta. Ja nyt ennen kuin mä alan tekee uutta sylinteriä, niin no en tiedä vielä alanko edes. Mutta täytyy vielä kokeilla viimeiset syntipukit, että mikä siinä voisi olla, että ei ole tuo enempää tehoja. Ja tässä jaksossa olisi nyt aika kokeilla kaikkein ultimaattisin viritysosa. Ainakin kommenttien perusteella minusta tuntuu siltä. Eli kisaa sähköt. Mulla on tässä tämmöset MVT Allumake Premium Technology. Nämä on jotkut skootterin kisasähköt, mutta mä aion muokata nämä tuohon AMK-tooseen. Ja mä sain nämä kanavaseuraajilta joskus pari vuotta sitten. Mutta kiinnostus näiden kokeilemiseen ja aika on vasta nyt. Kiitoksia vaan lahjoituksesta. Ja nyt tähän mulla on tähän asti ollut siinä mopossa kiinni nämä ihan vakiat binaarilisähköt. Nämä on ollut siis siinä alakuperäisessä mopossa, mistä tuo moottori on. Ja sitten mulla on välillä ollut kiinni semmoinen omatekoinen CDI, mistä pystyy säätämään sitä ennakkokäyrää, mutta tällä hetkellä mulla on tuo vakio CDI. Ja nyt monet henkilöt on vahvasti sitä mieltä, että näillä kisasähköillä mä voisin saada lisää tehoa. Ja niitä teorioita siihen on erilaisia, että yksi ajatus on se, että tässä vakioboksissa ei ole tarpeeksi tehokas kipinä, että se ei jaksa sytyttää, varsinkaan yläkierroksilla. Sitten yksi teoria on se, että tässä menee se ennakko pieleen tässä vakio-CD:ssä, että se niin kuin antaa väärää aikaa sen kipinä. Ehkä liian myöhään tai liian aikaisin. Ei voi tietää. Ja sitten kolmas ehkä kaikkein mielenkiintoisin teoria on se, että tämä hirvittävä myllynkivi vauhtipyörä, niin tämä syö tehoa. Tässä on tämmöinen paljon pienempi alumiininen, näillä on huomattava painoero. Nyt mun olisi tarkoitus selittää näistä vähän se, että onko se oikeasti teoriassa mahdollista, että näillä voisi tulla paljon lisää tehoa. Ja varsinkin, että onko tällä vauhtipyörällä mitään merkitystä. Tämä on aika hankala juttu selittää. Mä en ole nyt oikein varma, että miten se kannattaisi selittää, mutta sanotaan jo tähän alkuun heti spoileri, että tämä vauhtipyörän massa, että paljonko tämä painaa ja minkä kokoinen tämä on, niin se ei vaikuta siihen moottorin tehoon. Se on vaan sellainen kylmä fakta. Se vaikuttaa kyllä muuhun, mutta ei siihen tehoon, jos tarkkoja ollaan. No niin, ja miksi näin on? Olisiko teillä hetki aikaa keskustella vauhtipyörän hitausmomentista? Hitausmomentti. Ja nyt tämä hitausmomentti on sellainen fysiikallinen juttu, joka pätee pyöriville kappaleille. Sitä käytetään ainoastaan silloin, jos on kysymyksessä tämmöinen pyörivä kappale. Ja tämä hitausmomentti kertoo, että kuinka raskas joku pyörivä kappale on kiihdyttää. Ja se on eri asia kuin paino. Ja tämä hitausmomentin yksikkö on kilogramma kertaa neliömetri, KGM2. Kilogramma kertaa metri potenssiin 2. Ja siinä on sen takia tuo neliömetri, että tähän vaikuttaa sen kappaleen muoto. Että jos tämä kappale halakastaa ja sitten mitataan se poikkileikkauksen pinta-ala, niin mitä isompi se pinta-ala on, niin sen suurempi on tuo hitausmomentti. Siihen vaikuttaa, että onko se massa tällä kehällä vai tässä keskellä. Jos tällä kehällä on semmoinen iso möntti, niin silloin tämä pinta-ala kasvaa ja silloin tämä hitausmomentti on iso. Tässä vakiovahtipyörässä se melkein kaikki massa on tällä kehällä, niin tässä on paljon suurempi hitausmomentti. Vaikka nämä on samaan painoisia, niin tässä on silti isompi se momentti. Eli tämä hitausmomentti kertoo, että kuinka raskas tätä on kiihdyttää. Mutta entä sitten, kun tämä pyörii tasaisella nopeudella, että se ei kiihy, niin onko silloin mitään merkitystä tällä hitausmomentilla? Ja eihän sillä ole. Silloin kun tämä on saatu kiihdytettyä siihen vauhtiin, niin silloin sillä ei ole mitään väliä. Siinä ei ole olemassa sellaista asiaa, että joku juttu olisi raskas pyörittää silloin, kun se pyörii tasaisella nopeudella. Ja siinä on ensimmäinen vihje, että minkä takia tämä ei oikeasti vaikuta siihen moottorin tehoon. Ja lasketaanpa nyt näille se hittausmomentti. Eli tämä MVT-vauhtipyörä painaa 358 grammaa. Ja sitten tämä vakio myllynkivi
painaa liikaa tälle vaakalle. 744. Ja nyt kun nämä kappaleet on eri muotoisia, niin näillä on eri kaava, että miten lasketaan se hittausmomentti. Ja nyt mä katsoin netistä, kun en sentään tämmöistä juttua muista ulkoa, niin jos on tämmöinen tasapaksu sylinteri, niin silloin sen hittausmomentti on puoli kertaa massa kertaa säde toiseen. Ja tämähän nyt ei ole semmoinen tasapaksu sylinteri. Tässä on tämmöinen osa ja sitten tämmöinen laippa tässä. Ja tämä on niin kuin 49 milliä paksu. Jos tehdään vähän oletusta ja oletetaan, että tämä on tasapaksu, mutta se on vähän paksumpi. Jos oletetaan, että tämä on vaikka 55 milliä paksu ja siinä ei ole tätä laippaa, niin silloin tämä hittausmomentti on puoli kertaa 0,36 kiloa kertaa tuo 55 milliä jaettuna kahdella, niin se on se säde ja sitten se pitää muuttaa metreiksi, niin se on 0,0275 metriä potenssiin 2. Ja sitten tälle vakiovauhtipyörälle on tämä kaava. Se massa on tuolla kehällä lähinnä, niin silloin se kaava on tuommoinen. Eli tämä MVT-hittausmomentti on 0,000136. Tuo on aika pieni numero, koska tämä yksikkö on niin iso. Ja sitten tämä vakiovauhtipyörän momentti on 0,00156. Eli siinä on yksi nolla vähemmän. Ja tämä tarkoittaa, että tämä vakiovauhtipyörän hittausmomentti on yli 10 kertaa isompi. Tämä painaa tuplat enemmän, mutta tämä on yli 10 kertaa raskaampi kiihyttää. Eli jos tämä on 10 kertaa raskaampi kiihyttää, niin tuleeko tehoa 10 kertaa enemmän, jos mä laitan tämän? No ei taida kyllä ihan tulla. Tulisiko etes 2 kertaa enemmän? No enpä usko, että tulee sitäkään. No niin, ja kuvitellaanpa nyt, että tässä on tämä moottorin kampiakseli ja sitten tämä vauhtipyörä on tässä päässä. Ja sitten jos nämä kiihdytetään molemmat samaan vauhtiin, jos olisi vaikka tyhjäkään, niin se pyörii 1000 kierrosta minuutissa. Ja sitten oletetaan, että kiihdytetään tämä vaikka 12 000 kierrokseen. Niin silloin kun nämä molemmat pyörii 12 000 kierrosta, niin tähän on varastoitunut 10 kertaa enemmän energiaa, mitä tähän. Mutta siltikään se ei muuta sitä tehon määrää, mikä kiihdyttää tätä. Se vaan näkyy siinä kiihtyvässä eri tavalla. Koska jos tämä vaatii 10 kertaa enemmän energiaa, että päästään siihen samaan vauhtiin, niin silloin on nyt mahdollinen lopputulos, että tämä kiihtyy hitaammin. Mutta se teho, mikä sitä kiihdyttää, on edelleen sama. Ja nythän tämä alkaa kuulostaa siltä, että kyllä tämä siis vaikuttaa, eli tämä hiastaa kiihtyvyyttä. Ja joo, se pitää paikkansa. Tämä kyllä hiastaa sitä kiihtyvyyttä, sen moottorin kiihtyvyyttä. Mutta se vaikuttaa lähinnä vappaalla. Koska silloin kun laitetaan vaihe päälle, niin silloin tämä vauhtipyörän hittausmomentti on ihan häviävän pieni, jos verrataan siihen mopoon massaan. Ja sitten jos ajetaan, niin silloin tulee myös ilmanvastus, niin ei tämä silloin enää vaikuta. Koska siinä mitä isompi vauhti, niin siinä kestää muutenkin jo paljon kauemmin kiihdyttää sitä mopoa, niin ei se tämä silloin enää näy siinä kiihtyvyydessä. Eli siis tämä vaikuttaa lähinnä vappaalla, että kuinka nopeasti se ottaa kierroksia. Ja sen varmaan kaikki on huomannutkin. Tämmöisellä vauhtipyörillä se mopo naukaisee vappaalla. Ihan niin kuin se olisi ihan hillittömän tehokas, mutta eipä se ole. Ei se kerro mitään siitä moottorin tehosta, että miten se vappaalla nostaa kierroksia. Ja kyllä tämä vauhtipyörän hittausmomentti saattaa vaikuttaa jollain ykkösvaihteella vielä niin tyyliin ensimmäiset 3 metriä siinä kiihdytyksessä. Silloin se mopovauhti on vielä sen verran pieni, että tällä saattaa olla joku havaittava merkitys vielä siinä. Mutta sitten tällä on myös kääntöpuoli, että jos on tämmöinen hirveän kevyt, niin sitten se stumppaa helposti siinä lähössä. Siinä pitää olla paljon tarkempi sen kytkimen kanssa. Tämä raskas vauhtipyörä toimii semmoisena energiavarastona, niin vaikka sä päästäisit kytkimen liian nopea, niin tämä vauhtipyörä pitää sen niin pyörimässä. Se ei hyydy niin helposti. Ja sen mä oon käytännössä huomannut, tuo minun mopo on aika helppo lähettää. Sitä on vaikea saada stumppaamaan siinä alussa. Mä sillä vauhtipäivillä kokkelin semmoista mopoa, missä oli tämmöinen vauhtipyörä, niin mullahan sammui se heti siinä. No niin, eli
Tämä mun tiedeselityksen lopputulos on nyt se, että tämä vauhtipyörämassa ei oikeasti vaikuta tehoon. Sen ei pitäisi näkyä millään tavalla tuossa dynokärryssä, mutta kiihtyvyyteen jollain ykkösvaihteella, siihen tämä saattaa auttaa pikkusen. Tässä on kyllä eri asia, että onko sillä oikeasti merkitystä kuitenkaan. No tässä minun projektissa sillä ei ole merkitystä, koska mä haluan vaan saada sen 20 heppaa tuosta dynosta. No sanotaan nyt vielä sellainenkin vertaus, että jos tämä söisi tehoa, niin mihin se menisi se teho tässä? Kyllä sehän hukkaa energiaa näkyy sillä, että joku paikka alkaa kuumenee. Jos tämä söisi tuossa mopossa vaikka 2 kilowattia tehoa, niin tämä menisi hetkessä ihan polttavan kuumaksi. Tämä varmaan alkaisi hehkumaan siellä. Puhumattakaan jostain automoottorista. Eli sekin todistaa aika helposti, että ei tämä oikeasti syö tehoa. Siinä on vain kyse eri asiasta. Tämä syö sen moottorin kiihtyvyyttä, mutta se on eri asia, että vaikuttaako se siinä vauhissa. No niin, se siitä vauhtipyörästä. Eli tämä vauhtipyörä yksinään ei anna mitään lisätehoa. Tällä ei saada 120 heppaa. Surullista kyllä. Mutta entäs sitten nämä muut osat? Eli tässä on siis staattori, sitten on CDI ja sytytyspuola. Tässä on tää MVT-CDI. Ja tässä Ducati-vakiossa nämä molemmat on samassa boksissa. Ja nyt tää CDI-sytytys toimii sillä, että täällä boksi sisällä on semmonen pieni kondensaattori. Se on sellainen hyvin pieni sähkövarasto. Se on vähän niinku akku, mutta ei silti. Ja sitten tämä staattori, kun tämä vauhtipyörä pyörii tässä, niin se vatkaa sähköä tänne. Tämä on lattauskäämi, tämä musta mötikkä tässä. Niin tämä tuottaa jonkun 300 volttia. Se tulee tästä valakosesta, eikö tästä vihiriästä piuhosta. Ja se 300 volttia lattaa tällä CD-isä sen konka. Ja sitten tässä on tällainen pieni käämi, tämä on liipasukäämi. Niin tietyssä kohtaa sitä kierrosta tämä antaa semmoisen pienen pulssi. Ja sitten se pieni pulssi laukaisee tämä CDI. Se niin kuin yksinkertaisesti sanottuna, se tunkee sen, sieltä konkasta sen 300 volttia tähän sytytyspuolaan. Ja sitten tämä puola on oikeasti muuntaja. Tämä muuntaa jännitteen. Se muuntaa sen 300 volttia johonkin 20 000 volttia. Sitten se 20 000 volttia menee siihen sytytystulppaan ja se tekee sen kipinä. Ja nyt voiko MVT olla keksinyt jotakin tuo ihmeellisempää? Mä oon aika lailla satavarma, että tää toimii tasa samalla tavalla. Siinä ei oo sen toimintaperiaatteen suhteen varmastikaan mitään eroa. Joku näistä piuhoista tekee sen 300 volttia suunnilleen ja sitten yksi piuha on se liipasukäämi ja yksi on maa. No yksi juttu saattaa olla, että täällä MVT-boksissa voi olla pikkusen isompi se konkka ja sitten täältä saattaa tulla vaikka 400 tai 500 volttia. Niin silloin se tekee kovemman kipinä. Mutta mistä tietää, että onko se kipinä tarpeeksi kova? Onko se tarpeeksi kova jo tässä vakiossa? Ja minä nyt ei sitä sataa varmasti pysty sanomaan, mutta olen kyllä vähän sitä mieltä, että jos se moottori ei rupia pätkimään, niin silloin se on riittävän kova se kipinä. Koska minun mielestä se joko sytyttää tai ei, siinä ei ole sellaista puolitillaa, että se kipinä vaan jotenkin huonosti sytyttää se seokse. Ja tämä minun moottorihan, se ei pätki siinä tehoalueella. Siellä aivan tappikierroksella, jos sitä huottaa vappalla, niin siellä se joskus pätkii, mutta se minun mielestä siinä tehoalueella, siinä ei todennäköisesti ole ongelmaa siinä kipinän vahvuudessa. Ja sitä voi testata myös siten, että pienentää sitä tulupan kärkiväliä, niin silloin se vähenee se jännite, minkä se vaatii siihen. Niin sillä lailla semmoinen heikompikin kipinä saattaa pystyä sytyttämään. Ja mä oon kokeillut sitä muuttaa sitä kärkiväliä, eikä se vaikuta mitenkään. Ja sitten kolmas juttu, mikä voi vaikuttaa, on tietenkin se sytytysennakko. Ja nyt se sytytysennakko tarkoittaa sitä, että missä kohti tätä moottorin työkiertoa se annetaan se kipinä tänne. Moottori toimii siten, että se palokaasujen paine puskee tätä mäntää alas ja silloin se vääntää tätä kampia täällä. Niin silloin se palaaminen pitäisi saada tehtyä silloin, kun tämä kanki on ohittanut tämän pystykohan.
että siinä on niinku mahdollisimman suuri tämä vääntövarsi tässä. Jos sytyttää liian aikaisin, niin silloin se rupeaa niinku vääntämään vastaan. Ja sitten jos se sytyttää liian myöhään, niin silloin tämä vääntövarsi on jo niin heikko täällä, että se ei saa siihen mitään kunnon momenttia. Ja nyt se bensaseoksen palaaminen ei ole oikeasti mikään räjähys, mikä tapahtuu silmänräppäyksessä, vaan se on oikeasti yllättävän hias tai suhteellisen hias. Ja siihen pitää antaa sellaista ennakkoa, että se kipinä pitää antaa pikkusen ennen tätä pystykohtaa, eli yläkolukohtaa. Ja sitten se sytytysennakon määrä on astetta ja se asteluku on tämän kampiakselin pyörimiskuluma, että jos yksi pörhys on 360 astetta, niin semmoinen tyypillinen ennakko on 20 astetta ennen tuota yläkohtaa. Ja se, että mikä on se sopiva ennakko, niin siihen vaikuttaa tosi paljon asioita. Tai siihen vaikuttaa se palonoppeus ja sitten siihen palonoppeuteen taas vaikuttaa moni eri asia. Yleensä nelitähtimoottoreissa, kun kierrosluku kasvaa, niin sitä ennakkoa pitää laittaa lisää, koska se nopeus pysyy aika lailla samana ja sitten kun tämä pyörii lujempaa, niin sitten se koko ajan vaan karkaisi myöhemmäksi se palaaminen. Mutta tässä kaksitahtimoottorissa se on toisinpäin, kun tässä se turbulenssi lisääntyy täällä männän päällä. En kyllä tiedä sitten, miksei se nelitahissa lisäänyt. Luulisi, että siinäkin tulee mitä nopeammin tämä sytkyttää, niin sen kaoottisempaa täällä on täällä männän päällä. Niin sitten se turbulenssi nopeuttaa sitä palaamista, niin silloin kaksitahtikone ei tarvi sitä lisäennakkoa, koska se palaaminen nopeutuu samaa tahtia, mitä tämä pyörimisnopeus kiihtyy. Ja nyt tässä on kyse siis siitä, että antaako tämä väärä ennakon tämä vakiosytkö. Että mennäänkö se liian myöhäiselle sillä kovilla kierroksilla vai peräti liian aikaiselle. Molemmissa tapauksissa se veisi tehua sitten ennakkoa. Käyrä. Vaaka-akselilla on kierrosluku ja pystyakselilla on se ennakko ja se on sitä astetta. Niin nyt tuo Ducatin vakiosytkä siinä on tyhjäkäynnillä noin 15. Tässä riippuu siitä, että missä asennossa se staattori on. Ja siitä nyt ei ole kauhean varmaa tietoa, mutta mä oon joskus netistä löytänyt semmoisen mittauksen. Joku oli mitannut, että mikä se tuon Ducatin ennakkokäyrä on. Ja se on sellainen kiintiä, että se pysyy aika lailla samana ja se sitten pikkusen myöhästyy. Että jossain 12 000, no tämä nyt on aika lailla hämärää tietoa, mutta se saattaisi olla joku 10 astetta. Mutta siitä eteenpäin on harmaata aluetta, sitä ei tiedä kukko. Mutta mä oon kumminkin saanut tuon kiertää vappaalla suunnilleen 16 000. Eikä se aina edes pätki siellä. Eli se kertoo, että ei se voi olla täysin metässä se ennakko. Se saattaa olla jossakin tässä 5 ja 10 asteen välillä. Ja sitten on tämä MVT-CDI. Tämä antaa myös jonkun ennakkokäyrä. Ja nyt tehokkaaseen kaksitahtikoneeseen oikeaoppinen käyrä on sellainen, että se on tässä tyhjäkäynniltä, se on joku melkein 30. Ja sitten se pysyy siinä samana. Ja sitten kun se tehoalue alkaa, että se moottori pääsee siihen piikille, niin sitten se lyö sen myöhäisemmälle ja sitten se sen tehoalueen läpi, no se pikkusen myöhästyy koko ajan. Ja sitten kun se on aivan tappikierroksella, niin sitten se lyö sitä vielä lisää myöhäisemmälle. Niin sillä saadaan kuumennettua sitä pakoputkia ja sitten se kiertää pikkusen pidemmälle. Ja minä nyt en tiedä, että minkälainen käyrä tässä MVT:ssä on. Sen saattaisi jostain netistä löytää. Eli tämä ennakkokäyrä on nyt oikeasti ainakin teoriatasolla, niin se on aika lailla ainut juttu, millä nämä kisasähköt voi oikeasti olla paremmat. Siinäkin ne mahdollisuudet on aika vähäiset. Jos oletetaan, että me ei tarvita tätä alakuvaiheen isoa ennakkoa, mikä pitäisi olla siinä ennestä ja tehoalutta, niin silloin siihen jää jäljelle tämä yläkierrosten alue. Ja nyt jo siinä vakioboksissa, niin se menee pikkusen myöhäisemmälle, niin se on niin ihan oikea juttu. Niin sen pitääkin mennä. Ja sitten, että missä kohti tämä käyrä on tässä pystyakselilla, niin sitä pystyy säätämään itsekin. Sitä voi säätää pyörittämällä tätä staattoria. Eli nyt jos oletetaan, että tämä Ducatin boksi antaa tämmöisen loivasti vähenevän ennako, ja sitten jos tämä MVT-boksi antaisi tällaisen, joka vähän jyrkemmin laskee,
Niin silloin se ero ei ole välttämättä kovin suuri, että tuo vakioboksinkin saisi niin ihan samalle alueelle säätämällä sitä staattoria. Eli silloin sen tehomäärä jollain kierroksilla, niin se pitäisi olla ihan samaa molemmilla. Mutta sitten, jos tässä on tosiaan jyrkempi tämä käyrä, niin tämä antaa sitten sellaisen edun, että se ehkä parantaa niitä yläkierroksia. Sen saa kiertämään pitemmälle. Mutta teoriassa se ei sitä huipputehoa nosta, koska siinä huipputehon kierroksilla tarvitaan vaan tämä yksi ennakkopiste. Eli softaaja on nyt roostanut täydellisesti nämä kisasähköt. Näistä ei siis hyvin todennäköisesti ei pitäisi olla mitään apua, tai ehkä jotakin. Ei nämä nyt täysin turhat välttämättä ole. Todennäköisin vaihtoehto on se, että tämä saattaa pikkusen parantaa yläkierroksia. Ja todennäköisesti tällä vakiosytkellä pääsee niin kuin aivan samaa huipputehoa. Se on vaan kiinni siitä, että saako se ennakko säädettyä samaksi. Mutta vaikka teoria ja fysiikka onkin puolella, niin saattaahan sitä joskus erehtyä. Varmaan se Einsteinikin joskus erehty. Loppupeleissähän sitä ei tiedä ennen kuin kokeille. Joten seuraavaksi aletaan ruuvaamaan nämä kiinni ja kokeilla, että kuinka iso pettymys tulee. Pitäisköhän mun joskus olla vähän optimistisempi. Joo, ja sitten mä sain kaverilta vielä lainan tämmösen Ignitekin akkusytkä. Tämä on periaatteessa kaikista hienoa sytkä, minkä moppua voi laittaa. Tää toimii akulla ja sitten tämä voi ohjelmoida tietokoneella. Tämä on siis ohjelmoitava sytytys. Ja se tarkoittaa sitä, että se voi määritellä itse sen ennakkokäyrän, että miten se muuttuu kierrosten mukaan. Eli tämä avulla sieltä niinkö saa kaikilta kierroksilta puristettua viimeisetkin tehot, jos vaan jaksaa säädellä sitä niin kauan. Mutta tämäkään ei periaatteessa voi lisätä huipputehoa, koska se huipputeho on aina vaan jollain kapialla kierroslukualueella. Ja mä kokeilen myös tätä se MVT-sytkän lisäksi. Sitten mä sorvasin tuota pohjalevyä ja tein siihen pari reikää, niin sen sai sitten sopimaan tonne. Ja sitten tuossa vauhtipyörässä näytti olevan pikkusen eri kartio. Mä testasin sen tussilla tolleen. Ja sen kartion pystyy muokkaamaan sorvissa tolleen kopioimalla. Siitä kampurasta kopioidaan kulma ja sitten sorvataan samanlainen kulma tuohon vauhtipyörään. No niin, nyt kun mä pyöritän tätä keleikkaa, niin tuo viisari pysyy tuossa nollan tuntumassa. Niin nyt tässä on tää kulma sama. Sitä siis saa etään löysäämällä 2 pulttia täältä ja sitten voi kääntää tätä keleikkaa. Tässä on nyt tämmönen ongelma vielä, että se ei pääse menemään tarpeeksi syvälle. Se tää laippa ottaa kiinni. Mun pitää vielä sorrata tää laippa pois. No niin, nyt sorvasin tämä. Nyt tämä vasta pieni onki. Ei se mene siltikään. Se johonkin tökkää vieläkin. No niin, eli mä sorvasin tästä. Mä ruuvin kannat meni nyt tonne piiloon. Toivottavasti ei irtua, mutta se ei siltikään sopinut. Ja homma alkoi vaikuttaa jo epätouselta. Mutta sitten mä kumminkin nysväsin tämmösen kartioholokin. Tämän pitäisi jatkaa tuota kartiota. Nyt sen pitäisi kyllä viimeistään mennä. No niin, parin tunnin nysväämisen jälkeen nyt kaikki pitäisi olla valaamista. No tässä vauhtipyörässä on tuo sytytysmerkki, niin se oli kadonnut, kun mä sorvasin sen laipan pois ja mä en muistanut merkitä sitä tähän sisäkehälle. Niin sitten mä katsoin kuvasta, että missä se oli. Mä tein uuden merkin tuohon. Sen pitäisi olla aika lähellä. Nyt sen pitäisi sopia siihen. Ainut kysymysmerkki on vaan, että pitääkö se mun väliholokki sillä riittävän hyvin. Mutta kyllä se varmaan pitää, kun vettää tiukkaan tämä. Ja seuraavaksi pitäisikin sitten säätä se ajoitus kohdalle. Joo, nyt mä kytkin kaikki nämä johot. Kokeillaan, antaako se edes kipinä. Ei tuu. No niin, eli ennen kuin mä kokeilen noita Ignitec-sähköjä, niin nyt mä haluan varmistaa, että tässä ei vaan käy niin, että nämä vakiosähköt häviää sen takia, että se ennakko on eri. Ja nyt mä oon tulostanut tämmöseen astekiekon tähän
vauhtipyörää. Mä liimasin se siihen. Ja sitten mulla on tämmönen neula tässä. Ja nyt mitataan se ennakko, että paljonko se on tuossa vakiosytkässä. Ja katsotaan, jos se näkisi, että miten se muuttuu kovilla kierroksilla. Ja nyt mulla on tämmönen insinööritaidon huipentuma, eli puupalikasta tehty stropolamppu. Tällä katsotaan se sytytyksen ajoitus. Ilman tätä sitä ei voi kattua. Tuossa on nuo kolme lediä ja sitten tuossa on tuommoinen antennijohto ja sitten tuo antenni laitetaan tulupanjohtoon ja sitten kun se lyö kipinän, niin tuo välähtää, nuo ledit välähtää ja sitten mun pitäisi nähdä se kohta tuosta. Mä oon tehnyt tämän joskus 10 vuotta sitten ja en oo käyttänyt varmaan 7 vuoteen. Mä oon vaan kerännyt pölyä tuolla kaapissa. Mä en tiedä toimiiko tämä kunnolla. Silloin se toimi sen verran, että sillä pystyy kattoon tyhjäkännillä se ennakko, mutta sitä ei oikein kovilla kierroksilla pystynyt kattoon, kun se meni liian epäselväksi. Ja mä oon nyt yrittänyt paranella tätä, katsotaan, että toimiiko se. Mutta nyt tässä on vielä semmoinen homma, että pitää etsiä yläkuulokohta tuohon. Kun tätä ei voi asettaa mihin tahansa tätä viisaria. Sen pitää osoittaa tuohon nollaan silloin, kun se moottori on yläkuulokohdassa. Tähän yläkuulokohan kattomiseen pitäisi olla kyllä paremmat työkalut. Pitäisi mielellään olla semmoinen ruuvattava stoppari tuonne tulopareikään. Tai sitten mittakello. Mutta se voi myös tehdä tälle, että pitää olla joku juttu, mikä pyssäyttää se männä aina samaan kohtaan melkein siihen ylös. Mä nyt taivuttelin tämmösen tikkilangan pätkä. Ja nyt kun se mäntä pysähtyi siihen tikkuun, niin nyt mä merkkaan tuohon viivan tähän paperiin. Ja sitten mä pyöritän sitä toiseen suuntaan, että se pysähtyy niin toiseen suuntaan siihen samaan kohtaan. Ja sitten merkkaan viiva ja sitten se yläkulokohta on niiden välissä. Mutta nyt mä tein tämän väärin, kun mä merkkasin etukäteen näitä numeroita tähän paperikiekkoon. Mun pitääkin sutata nuo ja tehdä uudet. Ei sitä voikaan tehdä sillä, että liikuttaa tätä viisaria. Tämä viisarin pitää olla yhdessä kohti koko ajan. Eli tossa on nyt ne 2 viivaa, mitkä mä tein ja se yläkulokohta on tossa niiden välissä. Ja nyt tässä sattuu käymään niin, että se on justiinsa tuossa nollan kohdalla. No niin, nyt sen pitäisi olla asetettu. Nyt vaan käynnistetään ja kokeillaan, toimiko tämä softaajan ajoituksen tarkistin 5000. No niin, nyt tässä on mitattu. Ja tää vehe jopa toimi. Se aluksi oli hirveän epäselvä, mutta sitten kun sääteli tätä antennia, se piti laittaa vaan nuin vähän sen kiinni. Ja sitten mulla oli tässä tommonen jumperi. Tuohon voi laittaa vastuksen, millä voi myös säätää sitä, niin mä otin koko vastuksen pois, niin sitten se toimi. Kyllä tää toimi ihan täydellisesti. Sillä näki aivan tappikerroksillakin näki ihan hyvin tuo. Tai onhan tämä älyttömän himmiä. Piti sammuttaa valot, että sen näki kunnolla. Minusta se näytti, että se ennakko oli tyhjäkännillä noin 18 ja sitten se meni ehkä 16 ja se pysyi siinä. Mä kierrätin sitä aivan niin paljon kuin se pystyi kiertämään ja se ei mennyt sen 16 alle. Ja tuo oli ehkä jopa vähän yllättävä tulos, kun mä luulin, että se olisi myöhästynyt paljon enemmän. Mä luulin, että se meni johonkin 12 silloin, kun kierroksia on joku 14 000. Mutta se ei mitenkään ruvennut heittelemään. Se aivan tasaisesti pysyy siinä. Niin se kumuaa täydellisesti ne puhveet, että tämä vakiosytkä ei mukaan pysy peräänsä. Mutta se nyt onkin jo lähtökohtaisesti vähän typerä väitös, että tämä sytkä ei pysy peräänsä, koska tämä koko moottori ei voi käydä, jos tämä ei anna kipinää oikeaa aikaa. Se on pikemminkin niin, että tämä moottori käy tämä CD-boksin tahissa eikä toisinpäin. Joo, eli nyt mulla on tässä tää Ignitekin kiinnitys menossa. Ja tämä on semmonen, että tänne magneettoon ei tuu melkein mitään. Siihen tulee vaan tämä triggerikäämi, tai tää liipasukäämi. Ja sitten se riittää, kun tässä vauhtipyöränä on vaan joku tämmönen rautahammas, mikä antaa sille signaali.
Ja sitten mulla on tämmönen 3D-tulostettu kiekko, minkä voi ruuvata tuohon väliaikaisesti. Ja mä liimaan tähän sitten sen paperi, missä mulla on ne astemerkit. Ne vois liimata myös tähän, mutta sitten niistä viivan välleistä tulee niin pieni, että se on tosi vaikea säätää tarkka. Ja nyt mä jo käytin tätä tässä ja mä taas näillä tussimerkeillä hakkiin sen yläkulukohan tuohon ja sitten mä irrotin tämän ja sitten kiristin. Tai mä asetin tämän triggerikeko sillä, että se on suunnilleen oikeassa kohdassa tuolla. Ja sitten näissä Ignitekkeissä se voi säätää sieltä softasta, että antaako se sen kipinä tällä jättöreunalla vai tällä etureunalla. Nyt se on tällä jättöreunalla. Tässä ei oikeasti vielä anna kipinää tässä, vaan tämä antaa merki sille boksille, että nyt tämä moottori on tässä kohdassa. Ja sitten tämä pitää laittaa johonkin tiettyyn kohtaan. Sitä sanotaan perusennakoksi. Eli jos mä säädän sinne boksiin 30 astetta perusennakkoa, niin se tarkoittaa, että tämän jättöreunan pitää olla justiinsa tässä kohdalla silloin, kun tuo moottori on niin 30 astetta ennen sitä yläkolokohtaa. Mutta jos se on pielessä, niin sen näkee sitten sillä stropolla ja sen voi hieno säätää sitten. No niin, ja sitten säädetään tämä aivopurkki. Eli tässä on tämä softa nytten käynnissä ja sitten tuolla lukee tuo Base Advance, niin mä laitan siihen 30. Sen pitäisi suunnilleen olla 30 nyt siinä moottorissa. Ja sitten tästä säätetään tämä ennakkokäyrä. Eli tämä voi nyt täysin itse määrittää. Tuolla on 2000 kierrosta ja täällä on 20 000. Ja nyt mä säädän tähän justiinsa se sama, mikä oli siinä Ducati vakiosytkössä. Tällä tyhjäkännillä se on 19 ja sitten 16 000 kierrosta, niin se on 15. Tämän pitäisi vastata sitä. En tiedä, pitääkö muuta säätää. Minusta ei pitäisi. Nyt vaan painan tuosta, että program ja katsotaan, että lähteekö pyrise. Se Ignitekin pitäisi olla säädetty. Ja siinä tuli pari mutkaa. Ekana siitä loppu akku. Siinä oli sen mukana tullut akku tyhjä, mutta sitä pystyy käyttämään porakonne akulla tällä. Tuo pelasti illo. Ja sitten kun mä säädin sitä ennakkokäyrää, niin siinä oli joku ihmeellisyys, että se oli tyhjäkännillä oikein, mutta sitten se myöhästyi paljon enemmän kuin sen piti. Mun piti säätää siihen se tasainen käyrä, että se on niinkö sen pitäisi olla 19 koko ajan, niin silloin se meni tuohon 16. Ja sitten se teki semmoisen jonkun häröön siinä. Siellä on joku puki, ei tuo purkki toimi täydellisesti. Tuossa siinä minun omassakin ohjelmaa tuossa CD:ssä, mikä toimii sillä alkuperäisellä staattorilla, niin siinä on ollut ihan samanlaisia pukeja, että se tekee välillä semmoisia pieniä häröjä. Eli se ei ole tämä välttämättä paljonkaan parempi sen suhteen. Mutta kyllä se nyt sitten, ei se muuta kuin kerran vaan tehnyt sen tietyssä kohdassa. Kyllä se sitten näytti menevän tuohon 16. Mutta nyt siinä pitäisi olla siis sama se ennakko kuin sillä vakiopoksilla. Tietysti jonkun verran heittoa tulee niistä menetelmistä, miten mä laitoin tuon nollakohan tuohon. Se saattaa heittää 2 astetta. Toivottavasti ei enempää. Mutta nyt sitten ainut muuttuja pitäisi olla se kipinän vahavuus. Kyllä mä huomasin, että tuo antaa vahvemman kipinä. Se on semmoinen kokonaan valakone se kipinä. Semmoinen aika iso. Ja kyllähän se nyt naukasi eri malliin, kun tästä kaasutti. Oisko nyt siis? Oisko? Mutta itse asiassa se ei edes ollut niin kierroserkkä, mitä mä luulin. Mä luulin, että se menisi aivan semmoiseksi, niin kuin tiedätte, joku semmoinen niin sanottu high-end derby, niin ei tämä kyllä edelleenkään kuulostanut siltä. No niin,
Eli nyt testataan kisaa sähköt. Ignitekin ohjelmoituvat sähköt. Parasta mitä saa rahalla moppo. Maksaakohan 150 tuo purkki. Itse asiassa se on paljon halvempi mitä tällaiset jotkut nuo MVT-sähköt vaikka uutena. Toki tässä joutuu tekemään enemmän itse. Mutta antaako se softajalle yhtään hevosvoimia? Moni on sanonut, että anta. Raskas vauhtipyörä syö vääntöä yläkierroksilla. Pakioboksi ei pysy perässä. Kipinä ei jaksa sytyttää. Seuraavaksi testataan, pitääkö paikkansa. Vai onko se taas leukarinta? Se Ignitekin kokeilu alkoi vastustamaan. Se vastusti monta päivää. Se on selvästi sen merkki, että se aikoo auttaa se Ignitekki nyt. Eli nyt mulla alkoi tää dyno pukittamaan. Se on ennenkin tehnyt niitä katkoksia siihen tähän kuormadattaan, mutta nyt siihen alkoi koko ajan tulla. Sillä ei saanut tehtyä enää käyrää. Ja sitten kun tuolla on se nopeusanturi, niin siitäkin alkoi tulla jotakin häröä, että se niin kuin näytti yhtäkkiä liian kovaa nopeutta, niin sitten se lopetti sen mittaamisen. Ja sitten mä sitä pari iltaa ihmettelin ja mä en oikeastaan löytänyt sieltä mitään konkreettista vikkaa. Tää on taas tätä perus. Jotakin juotoksia kävi vähän tuolta läpi, jos siellä olisi jotakin ollut hapettunut. Ja sitten mä päivitin sitä koodia. Mä tein sinne lisää keskiarvostusta, että jos sinne tulee jotakin heroja, niin se ei pitäisi antaa niin teräviä piikkejä niihin nopeus- ja kuormatietoon. Ja sitten siinä meni taas joku 3-4 tuntia. Mä pärryitin tuolla mopolla ja kootin testata ja säätää tuota dynosuhta, että se alkoi taas toimia hyvin. Ja lopulta mä saan sen toimimaan. Siinä on kyllä edelleen joku, että se välillä tekee sellaisen nykäisy. Se edelleenkin antaa välillä liian ison nopeustiedon tuolta. Joo. Ja sitten, toimiko se Ignitekki? Eli mä huomasin siinä semmoisen, että se teki taas sen, minkä se on joskus aiemminkin tehnyt, että se ei meinannut jaksaa kiihtyä siihen tehoalueelle. Se niin kuin jämähti siihen tehokuoppaan. Ja siinä ei ollut niin kuin paljon mitään tehoja. Eli sehän oli taas se perus, että tehot vaan laski. Ja nyt se luultavasti, mä luulen, että siinä on nyt myöhäisellä se sytkä. Se on epäonnistunut se mun yläkuolokohan asettaminen, niin se ei oikeasti ole siinä kohti, missä mä luulen, että se on. Siinä on varmaan vaan vähän myöhäisellä se. Se ei keskikierroksella vejää kunnolla, mutta sitten yläkierroksella se alkoi vetämään. Ja katsotaanpa nyt sitä tehokäyrää. Nyt tässä meni kyllä tää reaktio vähän pilalle, kun mä tiedän jo sen tuloksen, mutta nyt minä olen iloinen. Nyt minä olen kerrankin iloinen. Eli nyt mulla on tässä 3 vetäsyä. Katsokaa, kaikki menee 11 heppa, 11.2 paras ja yli 14 000 kierrosta tuo huipputehon kierrosluku. Se ei ole ikinä ennen ollut noin ylhäällä. Nyt mulla on myös vääntökäyrä tässä. Ja katsotaanpa sitä edellistä, se oli se kampikammion täyttötesti. Niin täällähän on aivan massiivinen parannus nyt. Tämä on uskomatonta. Auttaako se? Voiko se kipinän vahavuus olla? Ja tässä on muutenkin nyt ihan hurjan näköinen parannus. Tässä on niin kuin 3 vetua. Ne menee ihan päällekkäin. Se ei ole hyytynyt yhtä. Tosin tässä keskikierroksella se nyt häviää, kun se taitaa olla myöhässä. Mutta mä oon aika varma, että jos mä pistän aikaisemmalle, niin sen pitää helposti päähittää tämä. Ja kokkelenpa se heti. Onko meillä nyt uusi läpimurto? Pallaako sikaari kohta? Joo, eli nyt tässä ajetaan tästä lisää hevosvoimia. Nyt laitetaan ennen 13 000, laitetaan 3 astetta enemmän.
ensin on 22 ja sitten on 19. Luultavasti se on todellisuus. Se on varmaan tässä keskellä nyt joku 18 ja tällä ylhäällä 15. Nyt se auttoi aika reilusti tuonne. Ja sitten tänne tuli pikkusen lisää. Mä kuvittelin, että tänne olisi tullut paljon enemmän. No, sentään jotakin. Nyt vois kokeilla pistää tänne ylöskin lisää ennakkoa. Voiko tämä olla totta? Puoli heppaa lisää. Jee! Nyt se sytytysennakko mukaan sitten vaikuttaa. Aikaisemmin se ei tuntunut tekevän juuri mitään. Ehkä se on vaan uskottava, että se on sitten kipinä vahavuista kiinni. Koska jos tää ennakko ei vaikuttaisi näin paljon, niin mulla oli aluksi siinä vielä semmonen pieni epäilys, että voisiko kuitenkin olla, että se olisi pitänyt sillä vakiollakin kokkella vielä jotakin eri ennakkoa tänne ylös. Mutta jos tällä saa nyt näin isoja eroja, niin ei siinä voi olla muu enää kyseessä kuin se kipinä vahavuus. Eli 3 astetta kun lisäsi tänne ylös, niin tuli noin paljon. Kokeilla vielä lisät. Mutta ei ole vieläkään mennyt ennätysrikki, nyt on 11.4. Joo, eli nyt pistin 24 tänne alas. Ja sillä ei oikeastaan tuu enää lisää. Ja sitten mä pistin samalla, että se tässä 13 500, tässä se vähentää 17 se ennakon, niin se auttoi ihan selvästi. Nyt on niin kuin 14 500. Vääntömomentti lähtee laskuun vasta siinä. Eli se meinaa sitä, että se sylinteri hönkii hyvin tuohon asti. Mutta enempää se ei oikeastaan tarvikaan kiertää tuolla läppäventtiilillä. Tai mä en uskokaan, että se pystyy tuosta paljon enempää kiertämään. Ja verrataanpa nyt siihen edelliseen ennätykseen. Eli nyt se on aika lailla samaa kuin se vanha ennätys. Ja nyt tässä on ne jäykät läpäät, niin jos mä laitan ne ohuemmat takaisin, tai laitan sen V-Force-venttiilin takaisin, niin sillä pitäisi tulla tänne alhaalle. Tai ainakin viimeksi se menehti täältä paljon, kun mä vaihtoin ne jäykät läpäät. Ja sitten siinä oli joku muukin syy, minkä takia se oli laskenut tästä ennätyksestä ensi. Muuta syytä en keksi, kun se männänrengas on kulunut. Niin sitten, jos minä vaihan uuden männänrenkaan, niin kyllä sitten lähtee. Sitten kutitellaan jo 13 varmaan. No ei oikeasti, minä olen niin pessimisti. Se ei varmasti etes johu siitä. Mutta kyllähän tämä on nyt erittäin hyvä suunta. Se auttoi aivan julumetusti tuo Ignitekki. Tämä oli ennen sitä Ignitekkiä. Se niin kuin tuossa hyytyi ihan kokonaan. Mutta nyt se vettä. Joo, eli näinkö se nyt sitten oli, että niin nämä sähköt vaikuttaakin jotakin. En olisi kyllä uskonut. Voin myöntää, että erehy. Tästä vauhtipyörästähän se ei ole kiinni. Sehän on ihan 100%. Tai en tiedä, miten minä voisin sen paremmin todistaa, mutta jos tämä vaikuttaisi yhtään tehoon, niin sen olisi pitänyt alakerroksillakin lisätä ihan yhtä paljon. Ei siihen jää muuta jäljelle, kun se kipinän vahavuus. Jotenkin se vaan vaikuttaa. Ehkä se sen palo alussa se saa heti niin paljon nopeammin sen käyntiin, että on se erikoista. Joo, kyllä nyt tuli yhden sortin läpimurto. Mutta minä nyt en vielä polta sikaaria, koska ei tullut kuitenkaan uutta ennätystä. Mutta eiköhän se vielä tuu. Se siis näytti siltä, että minä erehyn ja nämä kisasähköt saattaa nyt kääntää tämän projektisuunnan. Mutta tämä sähköjen testaus jatkuu seuraavassa videossa ja siinä tuleekin pari muuttuja. V-Power, bensaa, minkä ei pitäisi vaikuttaa tehoon. Onko Ignitekit ultimaattiset sähköt vai pitääkö vakiosähköt edelleen pintansa? Ja sitten mä myös testaan nuo aivan oppikirjan mukaiset mopon kisasähköt, eli nuo MVT:t. Kiitos taas katsomisesta ja nähdään seuraavassa videossa.